kaikille. Ja tällä videolla mä julkaisen uuden kanavan. Ja se on siis... Mikä se nimi on? Joo, mä en tiedä vaihtetaanko me sen kanavan nimeä. Vai ei saa näkyy. Joten joo. Me ollaan nyt New Yorkerissa. No niitä vastaan, kiitos. Joten mä näytän teille yhden paidan, mitä mä oon toivonut. Ja jos on 3 euroa, niin mä saan sen. Teille, mä menen tohon osastolle. Nyt. Mä oon täällä. Ja siis... Mä en löydy sitä paitaa täältä. Nyt sattui sattumus, joten täällä ei ole sitä vaatetta, ne on varmaan poistettu, mutta me yritetään vielä kamerakuvaajan kanssa etsiä. No kameranainen, niin me yritetään sen kanssa sitten etsiä sitä vaatetta. Ja sitten siitä kun me löydetään se vaate, niin sitten siitä me otetaan se, jos on siitä niin paljon euroa, joten niin kuin mä sanoin. Ja tässä on 3 euron paitoja. Kameranainen näkyy, joten tässä on 3. Oi, kato, no tässä. Ei tää, koska mulla on tää, mutta no oli tää, että ei toi, mä näytän sen. Nää on just tässä. Nää on siinä. Jes, löydettiin se paikka, joten siitä me yritetään etsiä. Tai no, jos ei löydetä, niin me otetaan joku toinen 3 euron paita. Eiks niin? Sopii. Okei, mä täytyy löytää. Siitä en löydä. No niin, onneksi tässä on popsuk. Vitsi. Mitä? Niin siellä on niitä 5 euron paitoja. En tainnut löytää. Kato jonkun siellä paidan, mikä on 3 euroa. Niin kato. Tässä on niitä Supremen vaatteita. Anna. Häh? Häh? Ai super! No. Joo, kuitenkin, mutta nää on niitä. Että mua entis vähän levistä paitaa. Niin levis. Eikö sen tykkää siitä paitaa? Tykkää, mutta se on mennyt pilalle. Yes. Koska tässä missä lukee, niin siinä on tosi paljon punaista. Ja äitikin vielä sanoi, että ei kannata laittaa sitä, koska kaikki nauraa, koska se on mennyt pilalle. Noniin. Täällä on kyllä hienoja paitoja, mutta on vaan 5 euroa. Niin kuin näette. Ja joo, mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Mutta joo. Ja tän kun mä niin kun etsin sitä, niin mä menen sinne paikkaan, mistä mä löydän. Tai no, jonkun 3 euron paidan. Nähdään siellä, kun löydän sopivan paidan. Täältä löydettiin tää osasto. Ja mä en ole vielä löytänyt sitä sopivaa paitaa. Yritän etsiä. Mulla on tää paita. Sitten. No en löydä sitä paitaa enää, mutta mulla on aika tää paita. Mä yritän siitä sitten etsiä se. Mikä mä jonkun kivan sopivan kokoisen paidan. Vitsi kun mä löydän. Taisin löytää sopivan. Missä mä naistelin minua? Häh? Naistelin. 1 euro. Niin?
Voinko Viiva ostaa sun miljoonapaitaa? Ei, osti ilman lupaa. Mä en pyytänyt mitään, Viivi vaan se osti vaan yhtäkkiä. Mä yritän, että sun naama ei pysy tässä. Onko se tommoset kroisanttipaita vai? Katso, minkä näköinen tämä on. Välittänyt. Se on kroisanttipaita. Mikä koko? Eikö sulla ole toi paita? Ei. Minä ostan ne Tigerista, ei sillä ollut sitä paitaa. Niin, mutta ihan sama, mutta mä taisin löytää sen yhden paidan, mutta kun sä tulit yhtään. Hei, itse asiassa, taisiko se olla tämä? Itse asiassa taisi olla tää. Mä en muista. Hei, tässä on. Eiku tais. Nyt mä taisin löytää sen. Tää on siis... Tää kyllä se on. Löytyi. Vihdoinkin. Ja se on S-koko, mutta mä etin täältä toisen kuvan. Näitä on tässä paljon. Jaa, mä jaksan sanoa näin. Nyt mä löysin sen paidan. Katsomaan. Älä jaksa, kun mä löysin sen paidan. Ihan sama, mutta näyttää. Onks tää X? Niin, aivan. Joo, mä oon kattonutkin niitä ja miettii, että jos vaikeaa. Ja siksi Hei. sitä paidan. Saanko mä mennä sovittaa? Siinä näyttää sen verran. Mun kaikki rohkeluskoja. Noin. Joo, se näyttää sen verran, mikä se levispaitakin on. Nähdään pukkarissa. Täällä taas. Kun se lähti. Tulkaa. Menee pikkusen hermot, kun siinä ei oo järkeä, kun tää niinkun niin. Ei oo järkeä. Mitä nyt? Että kun mä pistän tän päälle, niin sitten ei näe, että onko se mulle hyvä, koska tää on paksu, koska täällä on vielä toinen paita alla, toinen paita ja vielä toinen paita. Miljoona tuntia. Mä en osta tätä edes. Tuuksa vai ei? Sä sanoit jo, että sä et osta sitä. Se tuohon nytten. Sä jaksat tommoista nyt. Mitä? No laita paita päälle nyt, katsotaan. Kato. Niin. Eloissa? Joo, mutta ei näytä nyt hienolta, kun mulla on tää ja tää ja tää. Niin en mä nyt tiedä, näyttääkö se hienolta. Ihan sama, no niin. Siis Trinuilla, haluatko tätä vaan? Haluan sen. Noin. No niin. Toi et sä ostanut laittanut tätä stoppiin. No niin. Niin, koska mä laitan sen pois. Joten joo, sori, että mennä aika nopeasti, mutta se kestää vielä hetken. Joten joo. Ja seuraavaksi ajateltiin mennä kassalle ehkä. Ja sitten, mä en tiedä missä kaupassa, tai voi olla, että ei nähdä edes kaupassa enää. Mutta joo, nähdään jossain paikassa. Joo. Näette vähän matskua. Moikka. Moi. Siinä näitte vähän. Ja sitten
lisää. Noin näitä vähän. Ja sitten me ajateltiin mennä maksamaan. Ollaan tässä jonossa. Mä en näytä ton naamaa, koska kun mä saan 100, niin sitten tulee spessu. Tämän kaveranaisen. Ja mä yritän kuvata sitten, ettei sun naama näy. Ootetaas. Hei, oikeesti. €2,95. Kiitos. Noin, sinne näette vähän, että mitä tapahtui. Ja joo, nyt me taidetaan... En mä tiedä, mutta me kävellään nyt johonkin suuntaan. Mä ajattelin nyt vähän, tästä kohtaan ei enää osteta varmaan mitään. Mutta nyt me mennään varmaan kameranaisen kanssa kiertelemään kauppaa ja kotiin. Tai ehkä nyt jo kotiin. Mä tiedän mitä me ollaan niinku... Ja tää video loppuu parin minuutin päästä. Joo. Mä ajattelin nyt vähän puhua teidän kanssa. Ja tää on niinku ehkä viimeinen tai eka kauppavideo, en mä usko. Että tää on viimeinen kauppavideo. Mutta kyllä tulee myöhempäänkin olemaan kauppavideoita, joten joo. Ja mä ajattelin muutenkin, kun tää on uusi kanava, niin juhlistaa tätä kotona jotenkin. Vaikka tää on eka video. Ja muutenkin ajattelin tehdä kaikkea, mutta tää oli niinku se puhe, että video taitaa loppua jo tähän. Tää video oli tässä videossa paremmassa videossa kuin tämä, koska tässä oli vähän kiire, voisiko sanoa. Ja tää video oli tässä, se olisi moro, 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 moro. Hei, hei, hei. Moro, moro, moro. Hei, hei, hei. Moro, moro, moro. Hei, hei. Tilaa kanava, kommentoi jos haluat ja paina tätä tai tätä tähän videossa, ja jos tykkäsit, niin paina. Ja tämä video oli tässä, moikka!